Tänään Calling the Shots vastaa Leku. Viitekirjaimeen sana on shots. Ja Leku saa kaala mulle eka. Brivippi tohon. Step uppi. Joo. Tuumer vetää lainiin. Noniin. 1-0. Mä otan kirjaimen. Sit. Mun vuoro kaala tälle pikkupojalle tässä. Mä kaalaan sille triplavipin. Juhuu! Kaala mulle. Noniin. Sä voit tehdä vaikka heel rev tohon. Heel rev fly up. Vai step uppi? Heel rev fly. Okei. Okei. Mä kaalaan pikkupojalle umbrellan kaareen. Mä en tykkää tästä yhtään. Ai niin, muuten käykää seuraa mun IG, tulee tohon. Jos ei näy... Tohon tulee... Tohon mun. Ei tuu sit. Jaa! Seuraava menee. Otatko riiduun? Mikä on mun temppu? Sä pistit mulle paha. Vippumbrella tähän. Ai vippumbrella silleen vip-tumbrella vai vippumbrella? Tällä. Eli uusi vippumbrella. Okei, lähdetään bang. Siis kaikki, mä oon ihan surkea. No niin, sieltä tulee Huumer. Mä kaalaan tälle pikkupojalle, eli Lekulle. Oisko Vip Rewind? Fun. Otatko kirjan? Otan kirjan. Joo. Relo! Hei, tästä tulee Urho. Hei, muli! Ihan sama. Ui vittu. Mä tein nää flyouttia vähemmän vauhdilla. Haha. Ihan sama, mä oon niin paska, niin en mä tee. Okei, 2-2. Kaala mulle. Tee vaikka Vip Rewind heel. Ai niinku Vip... Ei kun tälleen näin. Okei, tupla Vip Rewind. Tässä meni 1 yri, mut mä en jaksanut kuvaa. Mä en muistanut kuvaa. Tuija! Noniin! 3-2. Mun vuoro kaala. Mä kaalaan tälle jätkälle. Me mennään resiin sitten. Mä kaalaan silleen heel kicki. No siis tää pitäis olla helppo, mut siis mä tein tänään heel kick laten, niin... Aika timi. Tästä tulee sen klippi sit. Juu! Ovi vielä ja mä mennään avaan. Jee! Yeah! Kala mulle. Sä tuo 2 vippiä. Ai heel kicki tupla. Joo, mä laitan... Nyt lähtee pädit päälle. No niin, tämä poika laittaa pädiä jalkaan. Mulla on jo. Niin. Mä laitan... Toni Nössö ajaa flyouttia pädeillä. No hiljaa, pikku iso suu. Ketä faceplanttaisi betonilla? No, kenellä on maailman pienin skuutti? Tää ei oo mun. Mut sä ajat sillä. Niin, en sit. Mulla on vittu vaarallista. No mene vaan kotiin, poika. Lähetään. No niin, nyt jatketaan siitä, kun tää jätkä tekee se. Oota. Vittu. Jäikö pojalla tanka siihen? No, jes mä No sen. nyt jatketaan. Täälläkin tuo menee. Tää ihan kisko. Oot sä edes tehnyt ikinä? En. Eli siis, tää poika ei oo ikin tehnyt tota. Mä luulin, että se on tehnyt. Ja mä laitoin sen takia. Kattokaa, mulla on hieno uusi kypärä. Ai mitä?
No niin, nyt tää poika... Ei kun täällä oli yksi alla. Vähän sama tää poika tulee nyt. Neljä, 3. Mulla on 3. Mitä mulla on? Mä käytän riidua. Mikä tää poika käyttää riidua? Se haluu tehdä. No niin, nyt tää poika tulee. Ja niin. Olisiko sketchiriidu? Mä laitoin päälle. Ok, Mä laitoin. Sketchiriidu. Tää poika nyt, mä annan tälle vielä yhden mahdollisuuden, mutta jos ei mene, niin sitten ei mene. Sit Homer on vaan huono. No niin, nyt tulee tää mun sketchiriidu. Juhu! Mitä? Se oli Eikko. Se oli uusi normi. Se oli uusi. Okay. Mä kaalan tälle butteristreitti. On aika stokeri, mä sain uuten lörni 4. yris. Ei. Sketchi. Ei. Oli päällä. Yksi sketchi per Minun yritys. näytä- Sulla on vielä riidu. No niin, toi oli sen verran lähellä, että kyllä mä käytän riidun. Ok. Mun tuo vielä tuolla vessassa, mä tällä haluan. Please älä landaa. Homeri, jos mun tuo vielä tuolla vessassa, mä menen tällä haluan. Mä koptas. Butteri. Not good. Toi oli eka. Vittu. Ei oo hyvä. Lasit on likaset. Koala mulle. Lähtisikö sul K-catchko? Voin yrittää. Ei kun ei vittu, nyt se on kiskomistemppi ja mulla ei oo yhtään lämpöä. Sillä ei oo yhtään voimaa. Kaikki huono lähti. No niin, Homer tulee. K-catchko. Moi kaikki. Nyt se äijä selittää, että toi stögäs, mut se vaan lähti tälleen. Mä lupaan, se ei mene. Kaikki katsojat, te saatte multa huomenna, löydätte sängyn alta teidän mörö, jos Homer ländää. Se mun vähän pelleilee. Autoclips. Homer pyytää sivuun, niin mennään sivuun. No niin. Hui. 4-2. 4-2. Ok, bet. Siis laittoi vipkikin mun isomman heikkouden. Oh hell nah. Mitä? Vittu mä crash outtaan kohta. Mä tuun häviä tän pelin. Et sit seuraavaksi kolla mulle mitään vaikeeta. Mä oon niin hyvä. Mä haluan sulle bäkkäri seuraa. Ei oo. Ei, toi ei ois ollut. Sulla, ei, sä käytit riiduun. Niin. 4-3. Skola mulle sit. Oot sä tehnyt triple bassi? En. Koolaan sulle! Tää on tekninen temppu. Tällainen. Barkinglas. Mä luovutan kohta. Ai kaikki, mä väsyttän niin paljon, niin nyt mä makoilen. Siellä on unta. Siellä on granny. Joo! Ei vaan kikki! Anni. Mut sit mulla on vikatemppu. Niin on.
Tuntuu, että tää poika kuitenkin yllättää, vittu pistää päälle. Sitten mä crashouttaa oikeesti. Yhdelle. Tuli ihan ets. Tää ländää seuraavalle. Kato, tosiaan vikas on 3, niin, ja mä annan muutenkin yhden ilmaisen, koska ei tässä ole muuten mitään järkeä, mutta mä kuitenkin vinnaan varmaan. Ja peli on siis tällä hetkellä 5-3. Mulla on 3. Homerilla on 4. Siis vitsi, mä oon tyhmä. 4. Noni. I got the win! I got the win! Jee, mä voitin! Moikka ja tervetuloa! Eiku. Aha. No niin, bro, vähän crashouttas. Paska. Ok, mut nähdään seuraavassa videossa. Moikka! Kiitti, että katsoitte videon. Tää on ihan paska peli, koska tää jätkä kaalasi mulle vaikeita temppuja. Mä kaalasin sillä aika helppoja, mut ensi videossa sitten.